Zeitgeist-liikkeen Henri Brade, tervetuloa studioon. Kiitos vaan paljon. Zeitgeist siis lienee saksan kieltä, tarkoittaa ajan henkeä, mutta miten tää, mikä tämä Zeitgeist-liikkeen perusajatus oikein on? Mikä on ajan henki? No tämä on siinä mielessä ihan mielenkiintoinen, kun tämä on vähän muuttunut se, että ensimmäinen Zeitgeist-elokuva tuli, niin siitä vähän niin kuin tuo liike varsinaisesti tehtiin, mutta sille ekalla leffalle ei ole nykyään enää kauheasti juuri mitään tekemistä tämän liikkeen kanssa, vaan se suunta on tuon Underdomin kautta vaihtunut ihan täysin. Me ei olla niin kuin, me ei oteta kauheasti kantaa mihinkään salaliittoteorioihin, vaan me esitetään ihan faktuaalista tietoa siitä, miten rahajärjestelmä toimii, perustellaan minkä takia erilaiset epäkohdat yhteiskunnassa johtuu rahajärjestelmästä, talousjärjestelmästä, ja esitetään vaihtoehtoinen malli, joka vois olla ihan niin kuin siis korvata tämän nykyisen systeemin ja olla kehitysaskel tänne niin kuin ihmiskunnan seuraava askel. Kuulostaa hienolta ja huimilta. Mikä tässä nyt on sitten niin huonosti asioita? Sä ajatellaan, että mulla on täällä nyt kuitenkin aika hyvin asiat. Mä saan joka päivä ruokaa ja lämpimän katonkin vielä pääni päälle, vaikka täällä pakkasten keskellä elellään. Niin mikä tässä nyt on se suurin epäkohta? Suomessa ei ole monia niitä ongelmia niin laajalti kuin mihin Zeitgeist-liike ottaa kantaa, esimerkiksi sodat, nälänhätä, köyhyys, niin se ei ole ihan niin vahva juttu täällä Suomessa, mutta on täälläkin asioita, joihin Zeitgeist-liike voi ottaa kantaa. Kuten esimerkiksi? Että jos kuvitellaan nyt tämmöinen, vaikka heitetään ilmoille, että vaikka 80% ihmisistä tekee semmoista työtä, että ne tekee vaan sen takia, että ne saa maksettua vuokrat ja leipää pöytään, eli ne tavallaan on siis tietyllä tasolla palkkatyön orjia. Eli, ja sitten se onnekas 20% on löytänyt sen työn, mistä ne oikeasti tykkää, se raha on vaan sellainen niin kuin ylimääräinen juttu siinä, että ne haluaa tehdä sitä joka tapauksessa, niin onko tämä niin kuin hyvä yhteiskunta tämmöinen? Sanoitko sä niinkin radikaalisti, että ihmiset tekevät duunia vain sen massin takia? Suomessa, jossa aina niin kuin työ on ollut jonkinnäköinen itseisarvo, siis kyllä mun mielestä vanhan kanssa pitää, että jos ei ihminen tee työtä, oli siihen tarvetta tai ei, niin hän ei ole kyllä mistään kotoisin. Meneekö tämä niin kuin aika perustavanlaatuisia suomalaisia sielun maisemiinkin tämä tällainen työmoraali? Menee, joo, toi on yksi asia, hyvin sanottu, että tohon myös Zeitgeist-liike on sitä mieltä, että nämä tämmöiset arvot, mitä on, niin ne ei välttämättä ole ihan niin kuin tätä nykyaikaa enää. Tämmöinen merkittävä pointti tähän on se, että monesti kuvitellaan politiikassa, että kaikille riittäisi mukamassa töitä nykypäivänä, mutta tosiasia on se, että mun mielestä on todella ihmeellistä, että meidän työttömyysprosentit on vaan jotain 10, vaikka nekään ei ole todelliset työttömyysprosentit. Jos laaja työttömyys lasketaan, se on noin 20%. Mun niin kuin näkemys on se, että ihmisillä on keksitty töitä. Ihmiset tekee paljon kaikkia töitä, joilla ei ole mitään merkitystä niin kuin yhteen. Niillä ei ole mitään hyötyä niin kuin yhteiskunnan kannalta niistä töistä. Ihan vaan sen takia, että ihmiset tekisivät jotain työtä, että ne saa rahaa. Onko tämä ihan pelkästään teollistumisen kautta teknologistumisen seuraus? No se on hyvä kysymys, mutta mun mielestä tässä pitää ottaa se huomioon, että mitä niin kuin teknologinen kehitys on kuitenkin tehnyt niin kuin positiivista tähän yhteiskuntaan. Tuohan se niin kuin helpottanut ihmisten elämää monella tapaa. Jos ajatellaan niin suomalaista teollisuutta, niin eihän täältä välttämättä automatisointi on vienyt kaikkia työpaikkoja, vaan se voinut niin kuin olla joku muukin ongelma, että ne on vain yksinkertaisesti halvempi tuottaa muualla, vaikka ne tehtäisiin edelleenkin käsin. Totta, siis tietenkin tämä globalisaatio on tuonut sen, että yritykset on ulkoistanut niitä töitä tonne halpoihin maihin. Se on ihan selvä juttu, mutta sielläkin siis kuitenkin koko ajan vähenee se, että se on se, että niin kuin paljon ihmiset joutuu tekemään. Syy on vaan se, että se on halvempaa kuin automatisoida. Se ei ole siitäkin, ettei sitä automatisointi teknologiaa olisi olemassa. Se on kiinni siitä, että ne on halvempaa ne halpa työläiset siellä halvemmissa maissa, kuin että automatisoisi tehdaslinjat kokonaan. Koetko, että ihmiset on ahneita sitten? Ihmiset kehittyy ahneeksi, koska tämä yhteiskunta rohkaisee siihen. Se on semmoinen systeemi, jossa, jotta sä selviydyt ja menestyt, niin sä joudut hyväksikäyttämään muita kilpailemaan, myymään itseäsi. Kaikki tämmöinen niin kuin luo semmoisen niin kuin mentaliteetin, että sä tuut ahneeksi. Onko olemassa sitten mitään vaihtoehtoja, miten me voitaisiin luopua massin käytöstä yhteiskunnassa? No tämä Zeitgeist-liikkeen vaihtoehto, tähän on resurssipohjainen talous, eli siinä on tarkoitus käyttää niin kuin tieteellistä metodia tämmöisten yhteiskunnallisten ongelmien ratkaisuun. Eli saisi joku järki siihen juttuun, koska nyt mikään ei niin kuin, missään ei ole mitään järkeä, että se on kaikki ihan rahan ja tavallaan oman edun kautta se koko tämä homma pyörii. Se on aina jonkun etu, että jotain tapahtuu. Siis tarkoitatko, että niin kuin nykyinen pankkijärjestelmä romutettaisiin ja joku uusi systeemi laittaisi tilalla? Joo, tässä resurssipohjaisessa taloudessa pointtina on se, että meillä olisi tämä yhteiskunta toimisi resurssien pohjalta, eli siis ei rahan vaan resurssi, eli kaikki maapallon niin kuin
raaka-aineet, kaikki tämmöiset tutkittaisiin, mitä niitä on tarkalleen olemassa. Ja sitten olisi tämmöinen globaali järjestelmä, tietokoneistettu järjestelmä, joka hallitsee kaikkia näitä resursseja. Ja sen kautta sitten tuotettaisiin perustarpeet kaikille ihmisille. No jotenkin sellaisia asioita, mitkä niinku periaatteessa voi koskettaa mitä tahansa ihmistä. Tuossa hymähdit, kun puhuin niistä poliitikoista. Eikö sit vaan kiinnostavaa? Niinku, voitko kirkkain silmin sanoa, että ne ei kukaan ajattele samalla lailla? No ihan varmasti jollakin politiikalla on tämän suuntaisia ajatuksia, mutta siis se poliittinen järjestelmä on sen verran niin kuin jumittunut. Siellä on, mennään tietynlaisten niin kuin kaavojen mukaan. Tehdään tämmöistä, yksi hyvä analogia on se, että politiikassa yritetään, nykypolitiikassa, puoluepolitiikassa yritetään korjata reikiä semmoisessa niin kuin laatikossa, niin kuin teippaamalla niiden päälle tai liimaamalla tai jotain tämmöistä. Se mitä Zeitgeist-liike yrittää tehdä on ottaa sen laatikon niin kuin pois ja tehdä ihan uuden jutun siihen tilalle.